No hieno. Nyt vittu turpa kiinni, perkele. Kumma, kun täällä päristään tuas. Siellä raikas kahvi. Kahvi tipahtelilla on kuule pannu ja kohta ruvetaan tuossa juuan tuossa aamukahvit kuule hörvettä ja näin poispäin. Pitäis tähän mennä nyt tähän amma. Tähän tilillä amman nurkkakseni. Tämähän on jännä ratkaisu. En minä ole tätä kertonutkaan. Onhan minä tämän kertonut. Onko minä kertonut tämän kertonut? Tämä on jännä, kun tämähän on keittiö. Elikkä tässä kun on keittiö näin. Niin joku on nää iso, tämä helvetin iso. Tuota niin, tuossahan kato ennen mennyt se näkyy, tuossa näkyy tuollaiset urat tuossa. Niin tässä on ennen ollut seinä välissä. Ja tuosta näkyy niin huonosti on kato. Näkyy selvästi, niin tuossa on ennen ollut ovi. Niin tämä on ennen ollut tämä tila just missä mulla on nämä konneet ja tämä on ollut erillinen huonetien. Ja joku on vetänyt tuosta seinän välistä ja tehnyt näin ison keittiön. Niin siinä on mulla nyt astiakuoppia aloitettu tuohon ja tähän kun saas vielä jonkun semmoisen servi, niin olisi tulla omassa rauhassa piilossa. Olette täällä pottukoiran mukana suihkussa. Tämä on aitoa. Tosi TV:tä. Täällä tää ollaan vaan pottukoiran kanssa suihkussa kun. Se on tuo. Pitää vain varoa ettei kiskeli näy kun. Sehän on tuo alastomuus nykyään niin hirveä juttu. Vittu pottukoira luki jo 6-vuotiaana saatana pornolehtiä niin. Nykyaikana se on tommoista hissuttelua että. Ai ai, kylläpä sitä nyt passaa, niin suihkun raakkana olla ja mä en pah.